kilpailun tuomaristoon kuuluva jäsen Asko Arkkola. Miltä peli on näyttänyt tuomarin silmään? No, aika hyvin mennyt, että ei hirveän paljon ollut mitään tuomarikysymyksiä. Joitakin on normaaleita tässä, mihin Sandro Patea saako tästä vapautuksen ja jotain tämmöisiä, mutta ei mitään suurempaa. Tähän mennessä ainakaan toivotaan, että ei tulekaan. Täällä on alkuviikosta ja kilpailun aikanakin satanut vettä jonkun verran. Kenttä on melko märässä kunnossa. Onko tämä aiheuttanut jotain erityistoimia? No kyllä ennen kaikkea se, että me yritettiin laittaa talvisääntö tänne, koska kenttä on niin märkä ja mutainen, että palloihin jää paakkuja. Ei sen takia, että pallo makaisi huonosti, vaan sen takia nimenomaan, kun se on sitten niin kuin epäreilu, että jonkun pallon jää tuollainen mutapaakku ja toisen ei, että kaikilla on samanlainen tilanne. Niin sen takia talvisääntö laittavat, että sitten on paljon märkiä paikkoja, tilapäinen vesi on tullut paljon kuvioihin mukaan. Ja tietysti myöskin huonoja kohtia tulee sen jälkeen, että mutaisia paikkoja on merkattu sitten valkoisella. Että kyllä tämä sade on aiheuttanut meille paljon ongelmia ja monet greenit on aika sanotaan pehmeitä, että lipunpaikkojen löytäminen on ollut tavallista vaikeampaa. Minkälaisia kysymyksiä yleensä tuomaristolle esitetään kilpailujen aikana? No sanotaan pelaajan taholta just nimenomaan näitä, että mihin pallo pudotetaan ja sitten tämmöisiä, että mihin saa mennä, että oli pallo puussa, niin mitä tehdään. Esimerkiksi tämmöisiä saattaa tulla kyllä, että viime vuonna oli sellainen kysymys. Onko tuomari joutunut ikinä itse kaivamaan sääntökirjaa esille vai löytyykö nämä kaikki tiedot selkärangasta? No tähän mennessä on löytynyt. Tietysti onhan siellä, pitäisi periaatteessa osata ulkoa tuo Decisions-kirja, jossa on nämä sääntötulkinnat, joka on semmoisen Uuden testamentin kokoinen kirja, että kyllä ne periaatteessa on hallussa, mutta sitten saattaa tulla jotain tämmöisiä kinkkisiä paikkoja, niin niitä täytyy sitten tarkistaa ja itselleen niin kuin varmistaa, että tulee oikea tuomio. Kiitoksia.